Mestareiden liigan karsintaottelu FC Inter FC Sheriff Tiraspol päättyi Interin niukkaan 0-1 tappioon. Ottelun ensimmäinen puoliaika oli tahmean alun jälkeen hienokseltaan Sheriffin hallintaa, mutta maalivahti Patrick Pantamoi piti loistavilla pelastuksillaan Interin pelissä mukana. Kun ottelu oli pelattu 40 minuuttia, erotuomari Zoud Zapon mielestä Pantamoi rikkoi rangaistuspotkun ja varoituksen arvoisesti rangaistusalueella Sheriffi-pelaajaa ja Alexander Suvorovilla oli helppo työ laittaa pallo pilkulta sisään. Ottelun toisen puoliajan Inter aloitti väkevästi ja loi Alberto Ramirezin johdolla monta tilannetta Pantamoin jatkaessa upeaa peliään, mutta kovasta yrittämisestä huolimatta tasoitusmaalia ei saatu aikaan. Interin maalivahti Patrick Pantamoi, mitä mieltä olet rangaistuksesta? No joo, kun kaikki oli nähnyt, mä vain tulin siellä suojaman paljon, mutta kuitenkin en tiedä miten se tuomari oli niin hidas sieltä ja sen jälkeen kun se pelaa potku paljon ja potku mua ja hän tippui yli ja sen jälkeen hän antoi rangaistuspotku siellä. Mitä mieltä sä olet ylipäätänsä pelin tuomaroinnista linjasta? No en mä huomasin niin kuin paljon miten hän tekee siellä, mutta se oli ihan sekaisin ja se oli tosi yllätyksen mulle siellä. Yleisöjoukossa oli mennä hirveästi tästä näin asiasta keskustelua. Miten muuten sä näet sen koko pelin? No, koko peli oli, meillä oli tosi hyvä esityksiä, mutta se Sheriffin joukko oli hyvä organisoida joukko ja nekin pelaa hyvin, mutta kuitenkin meilläkin oli niin kuin muutama maalintekopaikka, mutta ei vaan niin kuin onnistu tänäänkin. Niin, eli rangaistuksia oli paljon, niin tuli Interille, että pelasitte rumaa peliä vai mitä tapahtui oikein? No ei, me vaan pelannut ihan normaali peli ja en tiedä mikä tapahtui tänään, mutta se oli, kun mä sanoin, että se on yllätyksiä meille, kun kaikki tuomio oli meitä vastaan tänään ja me olimme vaan niin kuin pelataan meidän ihan normaali peli ja se vaikuttaa vähän meidän peli, mutta kuitenkin semmoinen tuomari se oli tänään ja se on. Aivan. Pelasitte kuitenkin oikein hyvää peliä. No, mutta mä vielä harmitaan, koska se rangaistus oli niin kuin oli vähän väärä, mutta se vaikuttaakin niin kuin iso niin kuin meidän pelistä ja jos emme saa se yksi maali ja me ollaan niin kuin hyvässä niin kuin paikassa ja se vieraspeli siellä, mutta vielä me menen siellä ja pelaa meidän normaali peli ja toivotaan, että me saa tuloksia sielläkin. Aivan. Okay. Kiitos Patrick. Kiitos. Severi Paajanen, kerros vähän tunnelmia pelin jälkeen. Sä et äsken näyttänyt ihan kauhean onnelliselta mieheltä. No totta kai pettyneitä ollaan, 1-0 tappio ja oli kuitenkin paikat saada yhteen ja vähän halpa pilkku, kaveri sai halvan pilkun, niin totta kai ollaan pettyneet. No, rangaistuksia tuli teille aika paljon, mitä sä pelasitte rumaa peliä? No en mun mielestä ihan rumaa peliä pelattu. Ne oli vielä isompia ja komea, mutta silti tuomari halusi vähän suojella niitä ja tuntuu, että Suomi on niin pieni fudismaa, että kaikki on vähän vastaan kaikki tuomarit. Miten seuraavaan peliin nyt sitten tästä eteenpäin? No voittamaan tietysti lähdetään, että meidän riittää 1-0-2, 1-3-2 voitot ihan sama paljon me riittää, tai paljon me voitetaan, niin se riittää meille. 1-0 päästään jatkoon ja muilla voitoilla päästään jatkoon, että ei me tätä vielä olla luovutettu tosiaankaan. Millaiset tunnelmat teillä oli puoliajalla tuolla Pukukopissa? Puoliajalla kyllä me päätettiin, että me tehdään se niin tasoitusmaali ja sitten voittomaali sen jälkeen, mutta nyt ei saatu tehty sitä. Että kyllä me siellä tsempattiin ja päätettiin, tai huomattiin, että ei vastusta tosiaan niin kovaa, että meillä on ihan hyvät saumat, mutta tällä kertaa se ei riittänyt, mutta ei, niin kuin sanoin, ei meillä ole tosiaankaan tätä luovutettu vielä. Ja vaikka totta kai kaikki on pettyneet tähän tuloksiin, mutta silti meillä on vielä voimaa siihen seuraavaan matsiin. Job Dragsman, tell me about game. Well, it's more or less what we expected in the way they play. And the penalty case, of course, was the most important moment in the game, because after that we have to go fighting and force the things, because they're not coming anymore, leading 1-0. So till that moment it was quite okay, because in this kind of games, if you don't get a goal against you, you have always possibilities to do the things, and now it will be, of course, not so easy there. Well, how you see that Patrick Pantamoi's penalty? I could not see that directly from there. I heard from people that he first touched the ball. Well, yeah, then it's maybe not a penalty. I could not see that in that way. But I say Patrick is an excellent goalkeeper in the way that he saves a lot of balls on the line. And in this kind of situation, sometimes he has to be more patient, because Claudio was still there. And if you just wait and try to do the things, that's better for us than come out and
full speed, because then if you touch somebody, it's almost immediately a penalty and a lot of times a red card. So that he has to learn if he wants to grow as a goalkeeper. He has good things, but this he has to improve. Yeah. And what happened in the halftime? Well, of course, you try to lift up the mental part and try to think about how you can force the things, because you're 1-0 down. Now you say some things about how we could go in the second half and make some decisions about the changes, what you can do, and that we did in the end with Schrott there and the second striker up top and try to force the things. Well, that's more or less the thing, because I expected that they will play more counter, more defensively, and they did. And of course it's dangerous in the counters, but yeah, we have to take risks, and I think we did it quite okay, created 4 or 5 possibilities, but yeah, then you have to be a little bit lucky in the scoring part, and that we didn't. Okay, and how Inter will going on? Well, just try to do in that game, of course, difficult game, but we have to score there, so we have to play more offensive there and take some risks, and then we'll see. Because, of course, if it's 0-0 here, you have to score there also. So in that case, it doesn't change so much. We have to score, and that's the thing we know. So that's the thing we have to go out from and playing more offensive. But okay, first we have GAK. At Saturday in Jyväskylä, and then we'll see after it what we're going to do. Toisessa osaottelussa Tiraspolissa tiistaina 21.7. Inter on vaikeassa paikassa kotiyleisönsä edessä pelaavan Sheriffin vieraana. Seuraavan kotiottelunsa Inter pelaa lauantaina 1.8.2009, jolloin vastaan asettuu Rovaniemen Palloseura. Tervetuloa!